No, mä oon lähihoitaja, opiskelija äiti ja tulin perhekummitoimintaan sitten koulun kautta. No mulle perhekummius on kyllä antanut todella hauskoja hetkiä. Meillä on ollut siis tosi hauskaa, me ollaan naurettu ihan hirveästi ja tullaan tosi hyvin toimeen. Et lapset siellä aivan odottaa jo, että me tullaan tyttären kanssa sinne ja kyllä se itsellekin on tuonut erilaista tekemistä ja erilaisia puistoiluhetkiä ja kyllä se on kyllä sitä aina odottaa, että koska seuraavan kerran nähdään. No niitä tarvitaan ihan minkälaisissa tilanteissa vaan. Ei välttämättä tarvitse olla erityistä syytä. Siinä voi olla se, että sä haluat vaikka omaan elämään jonkun ihmisen, joka tekee vähän eri asioita kuin sä itse tekisit. Et niin kun haluaa vaikka mennä uimahalliin tai luistelee ja se perhe ei muuten ehkä sellaista niin kun keskenään menisi tekemään. Niin sekin on yksi syy. Me ollaan meidän kummiperheen kanssa käyty museossa, luistelemassa, uimassa. Yleensä yritetään aina jotain muutakin kuin ehkä sit pelkästään vaan niin kuin sisälläoloa tai ulkoilua. No perhekummilta ei ehkä vaadita mitään erityistä, mutta tietenkin, että sä oot sosiaalinen ja avoin. Hyväksyt, että toisilla perheillä on erilaiset elämäntilanteet tai erilaiset kuitenkin tavat perheessä ja haluat tutustua ihmisiin. Koska mun mielestä tää sopii siis ehdottomasti iäkkäämmillekin ihmisille, kellä ei välttämättä ole omaa perhettä tai oma perhe on kaukana ja haluaisi kuitenkin jollain lailla olla niin kuin puistolla lasten kanssa tai olla tekemisissä. No, kannustaisin ilman muuta lähtemään, koska se on aivan mahtavaa. Se on kuitenkin vapaata toimintaa, ei tarvi sopia, että näette kerran viikossa ja tietyt kellonajat. Et siinä voi niinku tilanteet elää, että sovitaan, että nähdään tällä viikolla keskiviikkona ja ensi viikolla ei kerkeekään ja nähdään toisella kertaa pidemmän aikaa. Et se on kuitenkin sillä vapaata, että me keskenämme sovitaan, kuinka nähdään. Ja se on kyllä mukava ja muita on kiva auttaa. Nähdään, että toiset nauttii siitä, että ollaan siellä käymässä ja kyllä se on mukavaa. Kyllähän jokainen tarvii sitä, että on joku aikuinen, kenen kanssa puhut välillä. Niin, että on siitä ollut itsellekin tietenkin hyötyä.